Jaahas, no terve. Pitääpä ottaa kupponen kahvia tässä välissä. Ette varmaan arvaa mitä on ollut tänään touhuilemassa, mikä on päivän teema. No mehiläisjuttujahasta on tullut tehtyä, eli tarhakierroksia. Nyt on käynyt tänään 3 tarhalla, joo. Tässä nyt on oikeastaan jäljellä enää sitten tässä pihapiirissä peltoja ympärillä nämä pari tarhaa ja minä vähän ajattelin, että kyllä se muuten pitkä päivä tänään tulloo, mutta tää nyt on sujunutkin sitten yllättävän sukkelasti. On nimittäin aika isoja eroja tarhojen välillä, että miten on tullut hunajaa. Juurikassa tuli ihan älyttömästi. Siellähän me kävi silloin sunnuntaina ja itse asiassa tuossa yhdellä toisellakin tarhalla. Sielläkin on tullut hyvin. Ja tänään oli ensimmäinen tarha. Siellä on tullut kans hyvin. Nyt kun sitten alettiin tulla tähän varmoseuvulle, niin eipä olekaan. Ei ole niinku oikeastaan tullut ei mitään juurikaan. Eli kyllä se vissiin alkaa tää kuivuus täällä vaikuttamaan, vaikka nämä nyt ei loppujen lopuksi linnunteitä ole niinku pitkät nämä tarhojen välimatkat, mutta tiedän just sen, että esimerkiksi sinne Kitteen juurikkaan, niin sinne on sattunut niitä sadekuuroja aika paljon niinku reilummin, mitä tässä meillä varmossa. Meillähän ei toukokuussa satanut paljon mitään ja ei tuossa kesäkuussakaan kehumista ollut, että kyllä se alkaa näkymään siinä nyt sitten. Mut joo, tosiaan sunnuntaina kävin silloin tarhakierroksella muutaman tarhan ja oli tarkoitus, että maanantaina käyn, eli eilen. Mutta eilen tuli täällä vettä sitten ihan kunnolla. Tuliko meillä 26 vai 7 milliä, eli varmaankin enemmän mitä koko kesäaikaa on tullut yhteensä täällä, niin nyt sitä suotiin. Eli eilen ei ollut sitten tarhahommia. Tänään nyt yritän sitten kierrellä nämä loput ja näyttää siltä, että kerkiää ihan hyvin, koska ei ole nyt sitten ollut parveiluhalujakka ihan hirveästi noilla pesillä, kun näyttää, että tuo sato alkaa hiipumaan. Se on vähän tietysti harmillista ja näin, mutta tosi outo on kyllä, kun miettii, että horsma kukkii. Kesäkuun lopulla kukki jo horsma. Tietysti nyt on vielä kukassaan, mutta se on niinku periaatteessa semmosia viimeisiä luonnon pääsatokasveja mehiläiselle. Niin onko se nyt niinku, eikö tuo varmaan 3 viikkoa melkeinpä etuajassa ole normaaliin verrattuna. Sehän melkein niinku tarkoittaa, että kohta korjataan mehiläiseltä satoa pois ja laitetaan talviruokinta pialle. Mutta ei nyt varmaan vielä talviruokintaan lähetä. Tässä on useammilla tarhoilla on kuitenkin sitten noita kylvettyjä kasvia. Siellä on tattaria tulossa, joillakin tarhoilla aika rajuusti, jopa 10 hehtaaria ja näin. Ja nyt on sitten muutakin kylvettyä, niin eiköhän ne nyt vielä anna meille jotain sitten. Mutta nyt lähdetään kuitenkin katsomaan se kennohunaja homma, miten se on kehittynyt tässä varmossa. Tietysti muuten kun on vähän tullut hunajaa, niin se voi olla, että ne ei ole hirveästi rakentanut, mutta kohtahan se nähdään. Mehän lupasi sen näyttää, niin käydään vilkaisemassa. Meikäläinen hörppää kahvit, niin lähdetään kurkistamaan. Tännehän me saavutaan. On täällä ainakin lentoliikennettä. Joo, tässä on nyt sitten pari vähän vahvempaa pessää ja 2 on tommosta. Ne nyt on talven jälkeenkin jo niin heikkoja, vaan me on niistä yrittänyt semmoista niinku kehittää semmosia talveutuskeleposia, että jos ne sais talveutettuja, olisi ensi kesälle älyissään. Ne on semmosia projektia vaan siinä, mutta noissa on tosiaan noissa isommissa pesissä, niissä on ne kennohunajat, niin kurkataan vähän miltä näyttää. Siinä on savut. Kirjanpito.
pitäisi olla kaikki ok ja viimeksi on lisätty 5. osasto. Mutta meitähän kiinnostaa se kennohunaja. No niin, täällähän näitä apiboksia nyt sitten on. Elikkä nää on niitä, missä oli sitä ne muovirasiat ja sitä kennohunaja hommaa. Niin. Ihan mielenkiintoista, mikä siellä on tilanne. Kurkistetaan nyt vähän tuonne alapuolelta jo. Voi voi voi. Tuossa vaan jo näytti suoraan nuo ylemmät osastot, tai tossa oli muutama tommonen kehä, niin ei tänne oo kyllä kertynyt tätä satoa tännekään. Ja niin kun näkyy, niin ei näitä ole ihan hirveästi edistetty tätä rakentamistakaan. Tää on nyt vähän semmonen voi tilanne siinä mielessä, että kun sitä mettä ei tule, niin ne mehiläiset ei sitten oikein mielellään käy rakentamaan eikä jatka näitä. Tätä keskimmäistä on vähän enemmän. No siellä on, kattoke. Sinne on vähän jo niinku hunajaa alettu pakkaamaan. Mutta kyllä tässä tarvitsisi nyt jonkunlaista boostia, että ne jaksais näitä rakennella. Siinä on honunkia. Siinä on vähän samanlainen tilanne. Siinä on vähän rakenneltu. Ja toiselle puolelle kanssa. Mutta ei tää nyt hyvältä näytä tätä kesää ajatellen tämäkään, jos ei nuo satteet nyt sitten mitä oli eilen, niin alan mettä työntämään meille enemmän. No, eihän siinä. Sitten olisi oikeastaan vilkasta vaan nämä alemmat osastot vielä, että onko muninta ok ja että ei olisi hyvin parveiluhaluja ja vitsi kun tääkin on vähän nyt tuon lisätilaa antamisen kannalta, että pitäisikö antaa vai ei. Periaatteessa tuolla on, mutta rakentamista ei ole hirveästi. Tänne on kyllä työnnetty hunajaa. Ei oo parveilujuttuja tässä. Voi voi voi. Ylemmissä osastoissa on tämmöisiä aika tyhjiä rakennettuja kakkuja, niin mä ajattelin, että mä nyt nostelen täältä vaan näitä vähän hunajaisempia kakkuja tuonne ylöspäin ja annan sitten tänne alempiin osastoihin, tänne missä ne sikiöipi ja touhuvaa enemmän, niin annetaan tänne pohjukkeita tilalle. Kuhnurit pitää leikata pois. Kuhnurit on kehitetty nyt sille mallille, että leikataan ne poikkeen. Sehän on yksi punkin torjuntatoimenpide, kun tää varroapunkki tykkää mennä näihin, niin ne kun tuosta leikataan, niin saadaan aina punkkia sitten poistettuun pesästä samalla. Siinä on aika hunajainen kakku, kahtelen vaan tosiaan aina, ettei emo ois tuossa. Emo sais pyssyä täällä alalaatikoissa munimassa, ettei vahingossa nosta tuonne ylös. No niin. Sitten käydään leikkaamassa tämä kuhnuri pois.
Ravistetaan mehiläiset tuonne pessään. Ne meni sinne. Siinä on tosiaan kuhnurikakku. Ei muuta kuin siitä vaan veihellä poikkeen. Tää nyt ei ole varsinainen kuhnurikakku minulla, kun tää on ollut ihan normaali hunaja tuotantoa ja tuohon, tai siis ihan normikakkusikiöinti ja hunajan tuotantoa. Kuhnurikakku on yleensä vähän erilainen siinä mielessä, että siihen ei tarvitse näitä rautalankoja laittaa tänne alas. Turhaa sotkovat vaan tuossa, mutta kyllä ne siitä. Noin. Nuo menee sitten kanojen ruuaksi. Kanat pääsee herkuttelemaan. Tämä tulee tänne. Jos mulla missä mitään. Nää on tyhjiä. Tuossa on vähän hunajaa. Laitetaan se tuonne reunaan. Mehiläiset pois. Nää on tyhjiä. Ainakin aika lailla. Tuodaan pohjukkeita tilalle. Siitä pohjukkeita. Pohjuke on tosiaan tämmönen. Tää on niinkun rakentamaton. Tässä on vaan tämmönen vahalevy, jossa on vähän kennokuvioa. Ja mehiläinen sit sitä käy itse rakentamaan. Ja ne rakentaa siitä sitten tällaista. Siihen tulee tommoset ihan kunnon kennot ja näin. Niin näitä nyt laitetaan tänne. Suohaa sinne pessään vähän rakentamistakin näille. Niin en laita nyt tähän. Ois voinut tietysti lisätä yhden kokonaisen laatikollisenkin uutta tilaa, mutta kun kelit näyttää aika kylmältä, viilenöö, käy sateilemaan, niin minä ajattelin, että jospa se ei nyt laiteta niin rajusti lisätilloja. Muutenkin kun tuo nyt näyttäisi, että tuo on vähän tyssännyt tuo hunajan tulo, niin tuolla on kuitenkin nyt tilaa vielä noilla mehiläisillä, mihin pakata tuota hunajaa, niin annetaan nyt sitten tällä kertoo näin. Se on siinä. Aika lailla valmis. Sitten laitetaan tää sulkuristikko takaisin. Elikkä tämmönen metalliverkko. Tämä idea oli se, että emo ei pääse tästä kulkemaan läpi. Elikkä nyt pakotetaan emo olemaan täällä kahdessa alimmaisessa laatikossa munimassa. Ja noihin ylempiin laatikoihin kerätään sitten ihan vaan hunajaa, niin se on paljon selkeämpi sitten hunajan korjuu aikaankin ottaa ne sieltä pois. Ei ole emo lähtenyt joka laatikkoon hyppimään ja munimaan, niin selkeyttää hommaa. Apiboksit siihen. Ja sitten kansipiele. Noin. Sen pesän tilanne oli semmonen. Tuossahan meillä on kanssa noita samoja kennohunaja juttuja, niin katsotaan nyt sekin, mutta todennäköisestihän siinä ei ole mitään suurta eroa. Jos mettä ei tule, niin ei se ole varmaan edistynyt sen kummemmin. Mutta vilikasta. Mitä se suhahtelu, että meinaako tää olla niinku
jotenkin luonteikas, vai mikä on meininki? No niin, täällä on nyt sitten apipoksit kanssa. Katsotaan mikä tilanne. Surkea. No en tiedä. Toiselle puolelle on rakennettu aika hyvin. Sinne on vähän jo hunajaakin pakattu. Toinen puoli on vähän heikompi. Pitää kääntää ympäri tämä joka. No ei oo hirveästi. Tuo on aika hauska tämä kun on ollut tuossa vieressä, niin siihen on tullut tuommoiset rasian kuvat oikein. No, se on semmonen. Eipä siitä. Sitä pitää vaan nyt jäädä meidän vuottelemaan. Toivo elää kuitenkin vielä, että nää nyt tästä kehittyisi, mutta toivotaan vaan jonkunlaista mesitulvaa vielä tähän loppukesälle. Niin ja kyllä ne tosiaan nämä mehiläiset, niin kyllä ne osaa pistää ja pistävät tarvittaessa, mutta ei ne nekään tietysti turhaa pistetä. Ei. Tänäänkin on muutamia pistoja saanut. Yleensä ne tapahtuu silloin kun jääpä johonkin sormen väliin kun nostat kakkuu tai näin, niin tommonen mehiläinen puristuksiin, niin silloin se pistää. Nää alkaa olla painavia nää yläosastot. Tosiaan näissä on hunajaa. Hunajaa runsaasti. Noin nikkäästi. Joo, tosiaan yksi semmonen vihainen pesä minulla on. Tänään piti hanskat laittaa kätteen siinä. On se muutaman kerran pystynyt ilman hanskojakin hoitamaan, mutta varmaan nyt kun alkaa vähän tuo meden tulo loppuu, sato loppuu, niin siitä ne käy vielä enemmän puolustamaan sitä omaa pessää, että älähän nyt tulee ainakaan hunajaa rosvoamaan. Niin. Tänään oli vähän tunnelmaa, mutta muut on niinku ollut aika lailla pääsääntöisesti kilttiä. Että ei ole hyvin vahvasti luonteikkaita. Mutta semmonen on kennohunajien tilanne nyt. Harmi tosiaan, että vähän tää kuivuus kurittaa. Ois kuitenkin pitänyt varmaan viedä jollekin muulle tarhalle, mutta mistäpä näitä aina etukäteen tietää, mihin sitä vettä sattuu tulemaan ja mihin ei. Että ne on nyt täällä ja toivotaan, että tuo tilanne vielä muuttuisi ja tulisi tosiaan sattoa vielä sitten, niin kyllä ne sitten innokkaammin rakentelisikin. Mutta joo, eipähän siinä mitään. Alkaa tuulemaan, me yritän hoidella tässä nämä pesät loppuun ennen kuin käypi sataamaan, mutta pistäkäähän peukku, jos tykkäsitte. Mehän palataan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.